Tervetuloa vittu miehen lelpaskaukseen, missä mä esittelen mun lemppari. Mitä vittua? Mä tossa tosiaan tapoin kaikki, jotka ei halua, että mulla on levyjä. Mitä mä olin sanomassa? Kiskeli, oksennus, paska, vittu, Kuopio, mies. 16. toukokuuta Petri Ranta räjähtää. Minä olen Eduskuntatalo Hyvinkäältä ja mä tapan teidät kaikki. Katellaan huomenna. Kiitoksia ja terveisiä Kuvalautalle. Tervetuloa vieraaseen. Vanha mehtäraikkaa. Asiaa. Mutta minä en pidä. Minä lyön tietokoneita tuoliani ja pierasen kovaäänisesti. Saatana. Tuo oli kyllä harvinainen. Tää on paska bändi. Mä en muista mikä sen toisen bändin nimi oli, mutta se oli myös, että Antti haisee niinku, tai että Antti haisee, tai Antti haju tai jotain vastaavaa. No älä soittimensa sinne siis tielle, hellelle. Syystä. Nyt hirvi tosiaan vinyylinä. Muikkulevy muovik. Minä, Joni Kristian Ronkainen, haluan tappaa asiakkaita pannulla tänään sekä huomenna Malmikummussa. Mahtavaa! Perkele. Ja sitten joku perkeleen Harja Talonen. Känseläiset, nähdään ajokolti. Pentti! Tuup! Mä oon sanaton. Ohjaus on aivan järkyttävä. Grafiikkabugittaa on kehnoakin surkeampi. Ja missä on musat? Tää ei oo kauhean hyvä. Paska.